Very good morning. Oh, sorry. Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille täältä etelästä. And we warmly welcome all of you into our today's Ask project and today's meditation. We are meditating on preparing of the reappearance of the Christ. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen Ask-projektiimme ja mietiskelyn, jossa mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. We talk about the Christ who is the avatar of love, and we will hear some words by Master D.K. and his pondering upon love and upon aspirants and disciples, and how he is looking maybe this part of us which is a little bit hypocritic. Ja kuuntelemme nyt muutamia mestari D.K.:n pohdiskeluja rakkaudesta, millä lailla aspirantit ja oppilaat ovat jollakin lailla tekopyhiä. So this is coming from the book Dina 1:735. Ja luen kirjasta Oppilus uudella ajalla ensimmäinen osa 735 sivulta. The will to love involves the recognition of limitation, of desire, or the forcing of an issue and of the intense aspiration really to love. Tahto rakastaa pitää sisällään vajavaisuuden, kaipuun, päätöksen kiirehtimisen ja intensiivisen aspiraation tunteen todella rakastaa. It does not indicate the inflow of Shambhala energy through the medium of the soul, whose instinct nature is spontaneous love. Se ei ilmaisa Shambhalan energian virtausta sielun välityksellä, jonka todellinen luonne on spontaani rakkaus. Where there is a determination to be loving, kun on vakaa päätös olla rakastava, certain attitudes, either natural and belonging to a developed personality or forced through attention to soul behests emerge. Tietyt asenteet, joko luontaiset ja kehittyneeseen persoonallisuuteen kuuluvat, tai pakosta huomioida sielun kehotus tulevat esiin. The disciple knows that he lacks love. Oppilas tietää, että häneltä puuttuu rakkautta, because he is constantly finding himself isolated from and not identified with others, koska hän jatkuvasti huomaa olevansa eristyksessä eikä samaistuneena toisiin. He is irritated by others. Toiset ärsyttävät häntä. He is critical of his brothers. Hän on kriittinen veljensä kohtaan, either feeling superior to them or looking at them and saying, joko tuntien olevansa heitä parempi tai katsoen heitä sanoen, here they are wrong and I am right. Tässä he ovat väärässä ja minä olen oikeassa. Here they do not understand and I do. Tässä he eivät ymmärrä ja minä ymmärrän. I know them, but they don't know me. Minä tunnen heidät, mutta he eivät tunne minua. I must be patient with them, and so on and so on. Minun täytyy olla kärsivällinen heidän kanssaan, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Throughout this phase, the attitude is definitely that of the will to love. Tämän vaiheen aikana asenne on varmasti tuota halua rakastaa. Coupled to a deep realization of the handicaps, to the expression of love presented by those others and presented also by one's own habits of thought, kytkettynä syvään ymmärrykseen noiden toisten ilmaiseman rakkauden ilmaisun puutteellisuudesta sekä myös omien ajatustapojen esittämisestä. This is all a form of self-centeredness. Tämä kaikki on itsekeskeisyyden muotoa. The true way to love is to reflect and meditate deeply and constantly upon the significance and the meaning of love.
Todellinen tapa rakastaa on heijastaa ja meditoida syvästi ja jatkuvasti rakkauden tärkeyttä ja merkitystä. Its origin, sen alkuperää, its expression through the soul, sen ilmentymistä sielun kautta, its qualities, sen ominaisuuksia, goals and objectives, tavoitteita ja kohteita. Most of the reflection carried on by the aspirant is based upon his innate realization. Aspirantin ajattelu perustuu enimmäkseen sisäiseen tajuamiseen, that he does not really love in the spontaneous, free way of the spirit, että hän ei todellisuudessa rakasta spontaanilla, hengenvapaalla tavalla. The disciple is therefore thrown back on a self-centered position in which he feels. Oppilaan on siksi pakko turvautua itsekeskeiseen asenteeseensa, jolloin hän tuntee. Now I am loving. Nyt minä rakastan. Now I am not loving. Nyt en rakasta. Now I must try to love. Nyt minun täytyy yrittää rakastaa. Yet all the time none of these attitudes is really true love, nor is their result a loving expression. Kuitenkaan mikään näistä asenteista ei ole todellisesti todellista rakkautta, eikä niiden tulos rakastaa ilmentymistä. Because the disciple is identified with himself, koska oppilas identifioituu itseensä and focused in the personality ja fokusoituu persoonallisuuteensa. Love is never worked up. Rakkaus ei koskaan synny, if I might put it so, in the lower nature, jos voin sen ilmaista näin alemmasta luonnosta. It is a free unimpeded inflow from the higher. Se on vapaa, esteetön virta korkeammasta. Love is spontaneous and carries ever the free spirit of the Christ. Rakkaus on spontaani ja se kantaa aina Kristuksen vapaata henkeä. I would suggest there has never been a better description of the nature of love than that given by the initiate Paul. Sanoisin, että ei koskaan ole ollut parempaa rakkauden luonteen kuvausta kuin vihitty Paavalin kuvaus. Even though the translation of his words is faulty at times, vaikkakin sanojen käännös on toisinaan väärin. But study those passages in the New Testament in which he defines love. Mutta tutkikaa noita kappaleita Uudesta testamentista, joissa hän määrittelee rakkauden. And here DK is of course referring to the letters to Corinthians and the 13th chapter. Ja tässä DK viittaa tietysti kirjeisiin korinthialaisille ja sen 13 lukua. Give up emphasizing the will to love and emphasize in your own consciousness the need of others for understanding, compassion, interest and help. Lopettakaa painottuminen tahtoon rakastaa ja painottakaa omasta tietoisuudessanne toisten tarvetta tulla ymmärretyksi, myötätuntoon, kiinnostukseen ja auttamiseen. The usual loneliness of all disciples is frequently incidental to the fact of the self-centeredness of all those whom they contact. Oppilainen tavallinen yksinäisyys liittyy usein kaikkien kohtaamiensa itsekeskeisyyden tosiasiaan, and the intense preoccupation of the neophyte with his own growth ja neofyytin intensiiviseen keskittymiseen oman kasvuunsa. The cry of the neophyte is, tell me, then I will change. Neofyytin huuto on, kerro minulle, silloin kyllä muutun. I will accept anything that is said, but tell me. Hyväksyn kaiken, mitä on sanottu, mutta kerro minulle. The cry of the disciple is, aid the work. Forget yourself. The world needs you. Oppilaan huuto on, auta työtä. Unohda itsesi. Maailma tarvitsee sinua. So many disciples are still shut up within themselves.
Silti monet oppilaat ovat vielä sulkeutuneet itseensä. Hidden behind the wall of the personal self and little true outgoing love is present. Kätkeytyen persoonallisen itsen seinän taakse ja läsnä on vain vähän todellista ulostulevaa rakkautta. Until they break through, ennen kuin he murtautuvat läpi, and truly love, ja todella rakastavat, their usefulness is impaired. Heidän käyttökelpoisuutensa on siten huono. So we may think about these rather strong words by D.K. Voimme ajatella näitä melko voimakkaita sanoja DK:n taholta. When we start our meditation for preparing the coming of the Christ, kun ajattelemme tai aloitamme tätä Kristuksen jälleen tulemiseen valmistavaa mietiskelyä. So let us all start by breathing white light. Aloittakaamme kaikki hengittämällä valkoista valoa. And drawing down the light one from the soul. Ja vetäen valon alas sieluistamme. And thus achieving alignment, the inner poise. Ja täten virittäytyen ja saavuttaen sisäisen tyyneyden. And let us see each of our co-disciples in the light. Ja nähkäämme kaikki kanssaoppilaamme valossa. We may focus our own triangle ja voimme keskittäytyä omiin kolmioihimme. Visualizing the flow of love and goodwill passing between the members of our triangle, friends and our co-disciples. Visualisoikaamme rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmioittemme jäsenten välillä ja myöskin kanssaoppilaidemme välillä. Let us recognize the strong bond between our co-workers and this network of triangles. Ja tuntekaamme tuo vahva side kanssaoppilaidemme ja kolmio verkoston kautta. When we have now achieved the positive and intended personality quietness, kun olemme nyt saavuttaneet positiivisen ja tarkoituksenmukaisen persoonallisen hiljaisuuden, let us formulate clearly to ourselves in our own words the answers to the following questions done by Master D.K. Muodostakaamme nyt selkeästi omin sanoin itsellemme vastaus seuraaviin kysymyksiin, joita mestari D.K. on meille esittänyt. As a member of the new group of observers, what is my specific fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on minun erityinen ja pysyvä aikomukseni sielussani olevassa omistautuneessa yhteydessä. Two is my concentrated
an expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it. Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on siitä sallittu tietää? Three, have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä? Seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. And the servers that DK is pointing out are those masters, Master R, Master Jesus, Master Kutumi, Master Moria. Ja näistä palvelijoista, joista mestari DK puhuu, on erityisesti mestari R, Jeesus, Kutumi ja Moria. When we compare our work to their energetic reflection, what do you see in this? Kun vertaat itseäsi heidän energiseen vuodatukseen, sen laatuun, mitä näet sen kautta? Now, having answered these three questions in the light of the soul, let us say together, vastattuamme näihin 3 kysymykseen sielumme valossa, lausukaamme ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen, ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us now visualize the world situation as best we can and in terms of our major world interest and with what knowledge of world affairs we may possess. Visualisoin nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisen kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on.
Let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme kaikkialla ihmismassat hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of brighter light, ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, where the members of the new group of observers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimeltä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia.
let us remind ourselves again what has to be fulfilled in humanity before he can come. Muistuttakaamme itseämme siitä, mitä täytyy saavuttaa ennen kuin Kristus voi tulla. He will come unfailingly. Hän tulee varmasti. When a measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saavutettu. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs, kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And when churches and political groups have begun to clean their house, kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota tahojaan. Then he can and will come. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Then the kingdom of God will be publicly recognized. Silloin Jumalan valtakunta tulee julkisesti tunnustetuksi. And will no longer be a thing of dreams. Eikä enää ole unelmien. And of wishful thinking and orthodox hope, toivakkaan ajattelun ja oikeaoppisen toiveen asia. Let us say the second stanza. Lausukaamme nyt toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Third stanza, kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Johtakoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Let us now consider practically
what we could do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Let us remember that we are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do our part in the plan. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And let us have about 2 minutes silence. Ja pitäkäämme noin parin minuutin hiljaisuus. And let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Welcome His presence into our midst. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi keskuuteemme.
Let us walk with him during this coming week. Kävelkäämme hänen läsnäolossaan nyt tulevan viikon aikana. And let us do our duty ja tehkäämme oma velvollisuutemme. And let us now sound the Om 3 times. Lausukaamme nyt Om 3. Dedicating our threefold personality to the work of preparation. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistamistyöhön. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So tomorrow we have Friday and then we have the webinar in the evening. Ja huomenna on perjantai ja meillä on siis webinaari. This is the webinar of Dissipating Clamors. Ja tuo webinaari koskee ihmiskunnan harhojen hävittämistä, and that is coming in English. Ja tämä tulee englanniksi. So beautiful night from Finland. Oikein kaunista iltaa kaikille teille, and let us meet and hear you again tomorrow at the same time. Ja huomiseen sitten tähän samaan aikaan. Kello 20. Namaste from Finland. Namaste kaikille.